No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille, se on sullut tällä tänään ja nyt. Tällä kertaa olisi demokatotriaalitestailu aika ja tällä kertaa demo, mitä testattaisiin, niin olisi tämmönen kuin Tales from Space Mutant Blobs Attack. Eli aikaisemmin oli semmonen toinen Blobs, Tales from Space, ei mitään että alkuvideokin myös alkaa, että joo, eiköhän aloiteta tätä. Tää on aika lyhyt. Muistan, kun testi sitä aikaa. No, katsotaan alkuvideo. Mitä ihmettä. Voi kyllä sanoa, että oli eeppisen hauska leveli, ei kun alkutarina. Mutta pelataan ehkä yhtä näistä vaikka, riippuu kuinka on kestänyt tämmönen Oka City. Kyllä oli kyllä aika mukava tuo, mutta en usko, että tätä jatkossa kovin pitkään pelata. Tää on niin mielenkiintoinen. Edellinen Blobs-pelihän ei ollut tämmönen, mutta ätähkettä. No. Juu. The smaller they get, the larger. Hyvä taputus. No niin. Nyt kun taas eteenpäin. Jos mä oon ollut hiljaa nyt.
Jaa. No. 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 Mitä vittu? Miten mä täältä pääsin jatkaa? No eihän tosta pääse. Noo. No nii. Tuolla ylhäällä oli joku, mutta ei nyt yksi kautta. Apua. Syödän vähän näitä pikkuisen. Jee, yeah, mulla on valtavan kokoisen. Kevin. Aha. Uhuh, mulla on valtavia. Tää on erilainen kuin se edellinen blobs. Tai se peli mikä onkaan. No jee, raketilla lähetään. Hei hei. Jees, Peukalo, level complete. What? Hyvin saa selvää. Ei nyt yhtäkään kaveri. Vielä kaksi leveliä, mutta uskon, että riittää, koska en mä tiedä, katsoko tätä niin moni, mutta pelatkaa sitten näitä kahta kenttää, jos joku haluaa pelata, mutta mitä mä antaisin tälle demolla arvosanaksi? Varmaan 3/5, koska tää on vähän tämmönen jännänmainen. Samalla niinku se edellinen Blobs-peli, tää on vaan tämmönen hyökkäys niitä kohtaa. Entinen oli se, oltiin vaan labrassa semmonen peruspeli. Mutta 3/5 siis. Laitatkaa vaikka tää demo, jos tekee mieleen, testatkaa näitä kahta kenttää, että muistakaa tykätä, jos pidätte kommentoikaa ja tilatkaa näitä tapahtumat ensimmäisenä, jos seuraan kertaan morjesta, moi. Hei hei.